Onko teille koskaan tapahtunut mitään niin sanotusti yliluonnollista tai vaikeasti selitettävää asiaa, mitä ei ehkä pysty loogisella mielellä tai sillä tiedolla, mitä meille kerrotaan tässä maailmassa selittämään? Vähän niin kuin jotain uskonnollisia tai hengellisiä kokemuksia, mitä olette itse kokenut. Kyllähän moni uskonto ja mytologia yrittää selittää näitä asioita jollain lailla allegorioiden kautta, koen itse ainakin, että niitä selitetään, mutta sitten aika harva nykypäivänä viittii kertoa niistä omista kokemuksista, kun pelätään, että leimataan hulluksi. Mä oon YouTubessa kertonut paljonkin kummallisuuksista, mitä itselle on käynyt, ja erään keskustelun myötä mulla tuli mieleen kertoa yksi merkittävimmistä niin kutsutuista yliluonnollisista kokemuksista, joita olen kokenut. Oikeastihan siinä ei ole tapahtunut mitään yliluonnollista, vaan olin itse aiemmin ylitse luonnollisen tilan, eli valtavien psyykerakenteiden vallassa, eli niin sanottu normoihminen, jolle kaikki, mitä viideaistin välityksellä kykenin kokemaan, oli se ainoa totuus. Sitten kun alkoi tapahtua kummia, niin minä tavallaan jouduin nyörtymään ja toteamaan, että täällä on semmoisia asioita, mihin pieni ihminen ei paljon voi vaikuttaa. Mutta tästä lähtee. Mä ajoin kolarin. Olikohan vuosi 2018. Oli amfetamiinia käyttänyt pari viikkoa ja varastin sitten palokunnan pihalta semmoisen palopäällikön auto, pienemmän sellaisen pakun kokoisen kuorma-autoksi rekisteröidy auto kuitenkin Pohjan palokunnan pihalta. Ja en ollut vuosia ajanut autoa. Mulla oli kortti hyllyllä. Mä olin tosiaan vetänyt amfetamiinia, valvonut pitkään. Saattoi mulla olla veressä jotain muutakin, en muista. Ne löytyisi varmaan sitten poliisien kirjoista, mutta joka tapauksessa mä ajoin sitten Inkontiellä 100 kilsaa tunnissa. Meni niinku vesiliirtoja monta kertaa kautta ympäri ja katolle ojaa. Ja myöhemmin kun veljen kanssa katsottiin niitä poliisin pöytäkirjoja, niin se auto oli niin rutussa ja siinä oli se kuskin puolen katto leikannut sellaisen siivun näin, että sen olisi pitänyt kyllä leikata mun pää irti. Mutta kumma kyllä, mulla ei ollut mitään vakavia vammoja, mulla oli ainoastaan turvavyöstä valtavat mustelmat tuossa rinnassa. Ja ensimmäinen paikalle tullut auto oli MTV3, tämmönen mainosauto, eli tää televisiokanava. Punainen auto, missä luki valkoisella Angel Mission. Ja minä tietenkin ajattelin siinä, että vittu, enkelit tuli ja pelasti mut. Mua muutenkin siihen aikaan ohjasi intuitiivisesti punavalkoinen ja alamaailmassa helvetin enkelit resonoi ja numero 81 resonoi ja nimenomaan se punavalkoinen resonoi. Mä ajattelin, että itse enkelit tuli niinku pelastamaan mut. Ne soitti hätäkeskukseen ja sieltä tuli sitten palokunta, ambulanssi, poliisi ja mut laitettiin sellaiseen ilmapatjaan, paketoitiin sellaiseen nättiin pakettiin, että jos mulla esimerkiksi niska murtunut, niin ei pääse mikään liikkumaan. Ja siitä mut vietiin sitten Lohjan sairaalaan kuvattavaksi. Mulla otettiin varjoainekuvaukset ja mitään ongelmaa ei näkynyt missään. Sitten mulle tultiin sanoa, että poliisi haluaa jutella mun kanssa ja siinä vaiheessa mä erotin itse niin kanyylin. Siitä tuli verta aika lailla ja jotain muita johtoja itsestäni ja lähdin karkuun sieltä sairaalasta. Lähdin sieltä huoneesta pois, pyysin taksikortin tiskiltä, mikä mulle jostain syystä annettiin. Ei varmaan tiennyt sitä, että mun kuuluisi olla siellä poliisia tapaamassa ja ajelin sillä taksilla himaan pohjaan, Raaseporin pohjaan. Mä olin kysynyt jo ambulanssimiehiltä, että
missä mun takki on, että mulla on takin taskussa avaimet. Ja mulle sanottiin, että se auto oli niin rutussa, että sieltä ei saatu pelastettua mun takkia eikä avaimia. Et ne oli siellä jotenkin siellä keskellä vääntyneenä. Ja ei siinä mitään, me jouduin soittaa huoltomiehen avaamaan ove. Ja huoltomies tuli avaamaan ja katteli sitten makuuhuoneeseen. Mulla oli sänky todella kauniisti pedattu. Mietitään nyt vielä, että mä ikinä kyllä pedannut mun sänkyä. Mä elin todella sotkuisesti ja elämä oli täyttynyt sillä huumeiden käytöllä. Niin se vaan pisti merkille, että vau, että joku on pedannut mun sängyn. Sen lisäksi mun avaimet seisoi nätisti keskellä sitä päiväpeittoa. No siinä mä ajattelin, että no, ne on varmaan ne enkelit käynyt tuomassa ne avaimet mun päiväpeiton päälle. No siinä alkoi sitten tapahtua kummia, että mulla alkoi tosiaan se kundalini eli elämänvoima pyörittää mua ja mä aloin tanssimaan ja tällaista. Ja mä niinku vaivuin vähän niinku toiseen maailmaan pariksi viikoksi. Länsimaista voisi ajatella, että mä olin psykoosissa ja saakin ajatella niin, mutta mä vaan katsoin sitä maailmaa sinä päivänä seuraavana aamuna, että kaikki näyttää erilaiselta, ihan kuin asetukset olisi toistepäin. Kaikki tuntuu erilaiselta, kaikki haisee eri lailla, ruumis toimii eri lailla, kaikki tuntuu oudolta. Ihan kuin mä olisin jossain niin kuin toisessa maailmassa. Oikeastaan koen, että mä tavallaan niin sanotusti kuolin, koska siinä mä myös opin, että kuolema ei ole mahdollista. Se on pelkkää harhaa, se on pelkkää illuusio. Niin mä juttelin silloin ensimmäisenä iltana. Mä juttelin yhden puolalaisen miehen kanssa ja amerikkalaisen vanhemman naisen kanssa. He olivat kuolleet myös, ainakin heidän mielestään. Ja me keskusteltiin sitten Messengerissä ja kerrottiin meidän elämistä toisillemme kaikki. Ja millä tavalla oltiin kuoltu ja mikä oli niin kuin suuri synti ollut elämässä. Että minkä takia ei mennyt ihan putkeen. Tällä puolalaisella oli hänen sanojensa mukaan rahaa ja ahneus. Ja hän halusi vaan tehdä rahaa ja ei sillä kiinnostanut niin kuin millä keinoin sitä rahaa teki, että oli hyvin toimeen tuleva joku yritysjohtaja. Itellä oli sitten se, että mä kärsin niin paljon, että piti vetää huumeita ja sitten, että mä myin huumeita. Ja tällä jenkkinaisella oli sitten jotain muuta. Sen muistaa, että hän oli adoptoinut pienen pojan jostain Afrikasta, mutta se nyt tuskin oli mikään syy, minkä takia hän oli joutunut välitilaan. Mä en vaan rehellisesti sanottuna muista, että mikä se hänen juttu oli, mutta se oli mielenkiintoista todeta ja kokea, että kuolema ei ole mahdollista. Eihän mä siitä viittinyt puhua kenellekään ja mulla oli koko ajan semmoinen aika vahva semmoinen bliss-auvoinen fiilis ja tietenkin mä nautin siitä. Ja siinä sitten illalla istuin nojatuolissa ja siitä, siis mä olin selvinpäin silloin, mä istuin nojatuolissa ja ensin vasemmalta tuli semmoinen reilu metrin kokoinen musta kutonen, semmoinen aika demonisen näköinen. Sitten sieltä keskeltä tuli toinen kutonen ja oikealta kolmas. Ja kohta mun eessä leijui valtavan kokoisina kirjaimina sellainen pelottavan näköinen 666. Eli niin kutsuttu pedonluku. Ajattelin se ainakin olevan silloin pedonluku ja mä pelästyin ja mietin, että mitä vittua, että niinku, onks mä niinku paha ihminen ja tällä lailla. Oli mulla tapahtunut sitä kaikkea kummallista siinä gangstalkingia ja tällaista 10 vuotta jo, niin mä olin kyllä tottunut kaiken näköiseen kummaan ja tällaiseen. Niin en mä siinä sit ajatellut muuta kuin, että mua niinku koetellaan luojan toimesta. Ja ei siinä mitään. Mä aloin niinku sitä rauhoittumaan ja tein itselleni kylvyn, meni ammeeseen ja se yhtäkkiä alkoi tuntua, että se kiehuu se vesi. Se meni ihan polttavan kuumaksi ja mä muutuin itse punaiseksi kuin joku tomaatti. Ja sitten luoja, tai eräs luojista. Sanotaan, että tämän tason luoja Jumala. Sillä on monta nimeä. Jahve, Jehova, Demiurgi, Jaldabaoth.
tai samailla. Niin nämä oli vain yksi tämän entiteetin nimistä. Niin juttelin hänen kanssa sitten ja mä kysyin häneltä, että jouduks mä helvettiin. Ja hän sanoi, että katsotaan. En tiedä vielä. Mutta sä voit kulkea 2 eri reittiä. Sä voit elää sitä vanhaa elämää, myydä amfetamiinia. Mä voin auttaa sua siinä. Sä tulet saamaan aseman rikollisesta maailmasta. Ja sä pääset sitä reittiä pitkin perille. Tai sitten sä voit lopettaa huumeiden käyttämisen, huumeiden myymisen. Ja sä voit alkaa taiteilijaksi siirtyä rakkauteen. Ja sekin vie perille. Toinen reitti on nopeampi, mutta paljon raskaampi. Ja toinen reitti vie pidempään, mutta myös vie lopulta perille. Ja mä siinä juttelin hänen kanssaan, että en mä ole mikään paha ihminen. Että mä haluan siirtyä rakkauteen. Mä haluan tehdä jotain hyvää. Ja päätin alkaa taiteilijaksi. Kyllä mä kysyin vielä siltä luojalta, että luojalla on muuten aika negatiivinen sävy suomen kielen sanassa. Tai englannissakin. God. Dog. Niin, totesi kyllä vielä luojalle, että eihän mä osaa taitella edes mitään. Mä osaan käyttää amfetamiinia. Ja se oli silleen, että ei sillä ole mitään väliä. Että sä voit tosiaan kulkea 2 reittiä. Että sun pitää tehdä joku päätös. Siitä päivästä lähtien mä oon nähnyt joka puolella numeroa 18, muodossa kuin muodossa. Tai 9, eli 1+8. Siellä minne mä katsoin ja tällä reitillä ollaan edelleen. Ja mä oon vaihtanut maailmaa monta kertaa sen jälkeen. Toki en kuolemalla, vaan välillä mut on laitettu oppimaan jotain ja joskus on laitettu tutustumaan tiettyihin ihmisiin ja sen takia on joutunut sukeltamaan eri maailmojen välillä ja todellisuuksien välillä. Että tässä koen, että tässä on monta maailmaa päällekkäin, joissa osa meistä pystyy liikkumaan sillain tietoisesti. Se aikalinja, millä mä ajoin se kolari ja kuolin, niin mä oon joutunut käymään läpi ne, että esimerkiksi mun sisko ja veli on surru mua sillä aikalinjalla, että mä tosiaan kuolin. Mähän koin, että mä makasin sohvalla ja mä kuulin kaikki sairaalalaitteen äänet ja aloin näkee näkyjä verhon toiselle puolelle sille aikalinjalle, missä sisko itki, että Panu herää. Oli koomassa se kolarin jälkeen. Sitten mä kuolin siinä ja sitten mä joudun toteamaan, että mä oon tosiaan kuollut jollain aikalinjalla. En mä kuollut, mut siirrettiin vaan tommoseen pehmoseen laturiin todellisuuksien välillä latautumaan. En koska mä olisin ollut joku vitu hyvä tyyppi, vaan koska mä olin heikko. Koska mä en kyennyt elämää niin kuin olisi tarvinnut elää elämää. Ja tässä sitä nyt ollaan. Tehdään somea ja poikkitaidetta. Shamanina toimitaan ja mitä ikinä nyt tuleekaan ohjausta tehdä. Tai tarinoita löytyy vaikka kuinka paljon lisää. Jos sulla on jakaa joku tämän kaltainen story, niin voit vaikka parsia tätä videota. Että olisi ihan mielenkiintoista kuulla lisää.